miten meni kapteeni joulu? Hyvin. Hyvin, oli kiva levätä muutama päivä ja viettää joulua rauhallisissa merkeissä ja muuta. Että totta kai se tuntui aina vähän oudolta palaa jäälle sitten tauon jälkeen, mutta kyllä se tästä lähtee. Että olin vähän sairaskin eilen tuossa, että siis missasin treenit, mutta kyllä se tästä lähtee. Tuliko enemmän kovia kuin pehmeitä paketteja? Ehkä enemmän kovia tuli. Että ihan totta kai kivoja lahjoja tuli ilman muuta, että pikkasen sopivasti. Eli eikö se ole joulu mennyt sillä ihan putkeen, kun tulee enemmän kovia? No niin, no miten se nyt katsoo? Että kyllä mä diikkaan molemmista tietysti, että ideahan siinä on tärkeä. Tänään olitte ja tuntui, että oli aika paljon iloisia ilmeitä kentällä. Oli ihan kiva palata taas harjoituksiin. Kyllä joo. Ja sitten just niin kuin sanoin, niin tauon jälkeen kun palaan jäälle, niin se on vähän omituisen tuntusta ja muuta. Kuntien kanssa juttelin, niin eilen sanovat, että oli ollut aika hirveitä, mutta tänään selkeästi jo siellä oli suut hymyssä ja tuntuu hyvältä paitsi itsellä. Mutta joo, totta kai kiva palata sorvi ääreen ja panna pelit käyntiin. Päästä kuitenkin semmoiseen kuntoon, että huomenna ollaan ihan täydessä iskuskentällä. Joo, ehdottomasti. Millas peli se povaa? Blues on kova työtä tekevä joukko. Joo, ja viime peli, ne yllätti meitä jotenkin, tai ei yllättänyt tietyssä mielessä, mutta ne pelasivat kovaa ja aktiivisesti ja me ei heti pystytty vastaamaan siihen, niin ne vei meitä pisteitä, että nyt kyllä koitetaan olla valmiita huomenna. Mitä ylipäätään tuo tauko meni? Saitteko te sun mielestä tehtyä niitä asioita, mitä oli tarviskin? Saatiin joo, treenattiin tosi hyvin ja levättiin myös hyvässä suhteessa. Et kyllä mun mielestä oli oikein onnistunut tämä koko joulutauko ihan täys lomineen sun muine, että erittäin onnistunut. Et kyllä mä uskon, että siinä niinku valittiin hyvä pohja tälle keväälle tässä.